Dee da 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 dee da da. Da da dee da da dee da da. Da da dee da da dee da da. Dee da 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 dee. Da da dee da da dee da da. Hei, Tervepä terve Arto, pitkästä mitä aikaa. kuuluu? Täällä Hyvä. ollaan nyt taas sitten 22 kuukautta takana ja Joo. kiva tulla tänne Joo. katsomaan sua. Mitä Ja sulle mä menee? odotin sua jouluksi sitten, että sä olisit Ja tullut jouluksi mä käymään. olisin halunnut tulla, mutta piti mennä vanhaa isä ja äitiä katsoa tuonne Pohjois-Hämeeseen. Mutta tässä ollaan nyt ja elämä alkaa taas palautua omille urilleen ja Hyvä. päästään taas tänne sinun loistavien tuotteiden pariin. Hyvä. No, otatko sitten vaalirahoitteja? Totta kai. Sitähän tässä nyt on 22 kuukautta odotettu, että saadaan vaalirahoitteja. Ok. Ilman muuta, kiitos. Mä teen sen. Luuletko, että maistuu samalle Voi maistua paremmaltakin, koska silloin, kun sitä harvoin se saa? on vähän niin kuin uusi juttu. Katos. Aiku Siinä, ole hieno. hyvä. Kiitos. Tässä se on nyt sitten vaalirahoittaja ja tuossa muutaman 100 metrin päässä on eduskunta ja 2007 taisi joka 4. kansanedustaja tulla meidän rahoittamana valituksi tuonne eduskuntaan ja muutama ministeri taisi tulla siinä ohessa silloiseen valtioneuvostoon. Nousu vallan huipulle oli kyllä meikäläisellä ja kumppaneilla nopea, mutta niin oli kyllä laskukin. Se on pakko myöntää. Hyvä on. Dee da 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 dee da da. Da da dee da da dee da da. Da da dee da da dee da da. Dee da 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 dee. No mitä kuuluu? Kiitoksia. Täällä ollaan valtion hotellissa ilmaisista palveluista nauttimassa. Että täällä on nyt mennyt 5 kuukautta. No, maailma on nyt näiden muurien sisäpuolella, että ihminen sopeutuu tietysti niin pieneen maailmaan kuin ihminen laitetaan. Vankilathan ovat tunnetusti täynnä syyttömiä ihmisiä. Oletko sinä syyttä täällä? En mä tietysti voi sanoa, että tässä nyt syytön siinä mielessä olisi, että vauhtia oli niin paljon tuossa näinä vauhtivuosina, että kuitenkin mopo karkas sillä tavalla käsistä, että vaikka sinne oli palkattu legioona ihmisiä hoitaa asioita, niin nähtävästi kaikki asiat ei kuitenkaan ollut hoidettu niin kuin piti. Törkeästä lahjuksen antamisesta tuomion saivat liikemiehet Arto Merisalo, Tapani Ylisaunamäki ja Toivo Sukari. Näitä kaikkia rikoksia yhdistävät nimet Arto Merisalo ja Tapani Ylisaunamäki. Merisalo sai tuosta kaikesta yhteisrangaistuksena 6 vuotta vankeutta, Ylisaunamäki 3,5 vuotta. Kummatkin on määrätty vangittavaksi heti. Merisalo on tyrmistynyt. On varmaan niin kuin tarve saada kasvot kaikille tälle 2008 talousromahdukselle ja tälle vaalirahakuviolle ja tässä ne kasvot nyt sitten tuli merkityksi. Tukka näyttää kasvaneen ja kilot karisseen. Joo, paino on pudonnut tosiaan, että nyt ollaan viime lokakuusta, kun mä aloitin painon pudotuksen siviilissä jo silloin, kun nämä oikeudenkäynnit alkoi, niin siitä ollaan nyt tultu 28 kiloa alas. Ja sisarini, kun tuli mua katsomaan, niin hän on terveydenhuollon ammattilainen ja hän sanoi, että hän on pelännyt, että millä tavalla sut Arto pysäytetään, että saatko aivoinfarkti, aivoverenvuodon vai saatko sydäninfarktiin, että sä olit niin huonossa kunnossa. Hän sanoi, että tämä oli paras pysähdys sun itses kannalta, että sä olet täällä ja nyt sä oot alkanut hoitaa kuntoon, sä näytät paremmalta, paino putoo. No sulla on myös hyvä aikaa laiduttaa, kun kakkua tuli 6 vuotta. Joo, taitaa olla niitä Suomen historian kovimpia talousrikostuomioita, mitä koskaan on tullut juuri kenellekään, että Kari Uoti taisi saada 6 vuotta aikanaan ja veljensä 5,5 vuotta vähemmän. Ja
ei meitä kovin montaa, Peter Frykman ja muutama kajo, jolla on tämmöinen 6 vuoden pinnassa oleva tuomio aiemmastaan. Mutta näillä mennään. Se, mitä nyt on käräjäoikeus antanut, niin nyt istutaan täällä sitten odottamassa niin kauan, että hovioikeus asian käsittelee ja ratkaisee. Yhteiskunnan henki ja moraali ovat muuttuneet. Kekkosen aikaanhan sitten todennäköisesti päätynyt kauppaneuvokseksi. Joo, toissa oloissa ja toisella vuosikymmenellä voisi olla tosiaan niinpä, että palkinto olisi ihan jotain muuta kuin se, että ehkä olisi toisenlainen linna kuin missä nyt ollaan, niin missä tätä haastattelua voisi tehdä, että voisi olla vieraana jossain linnassa muissa merkeissä kuin nyt tässä linnassa näissä merkeissä. Maailma on muuttunut ja Suomi on muuttunut. Niin, siitä kai tässä on kysymys. Aika monet on mulle kirjoittanut ja laittanut viestiä, että Arto, olet Suomen Hodorkovski, että olet saanut poliittisen tuomion ja olet politiikan tähden täällä. Ja itse asiassa kyllä tässä varmaan mallina täällä istutaan varoittavana esimerkkinä. Tämä on jo 3. talousrikostuomiosi. Aiotko vapauduttasi jatkaa liike-elämän palveluksessa vai vaihtaa alaa? Kyllä mä olen ajatellut niin päin, että 3. elämä, mikä tästä aukeaa niin tämän prosessin jälkeen, niin se saa olla niin päin, että seuraava reissu, mikä sitten tehdään sen 3. elämän jälkeen, on sitten reissu sinkkiarkussa johonkin päin. Mutta toisaalta tässä nyt voi sanoa, kun istun tällä puolella, että vannomatta kaikessa asiassa on nähtävästi elämässä paras, että ei ollut tarkoitus olla nytkään tällä puolella pöytää ja tällä puolella pöytää nyt kuitenkin ollaan, että tämä on nyt elämää ja realiteetit on nämä ja näillä mennään, että ajattelin joskus silloin, kun vaalikuvioihin lähdin mukaan, että ehkä joskus pääsee linnaan, mutta en mä nyt ajatellut, että päädynkin tällaiseen linnaan, että täällä ollaan ja täällä nyt katsotaan, kun varsin tuttu mies siellä kättelee. Mielenkiintoista katsella täällä Jokelan linnassa tätä. Se on pakko sanoa, että kyllä tämä niin kuin on 2 tai 3 jakautunut tämä poliitikkoporukka, että toiset on edelleen ystäviä ja pitäneet yhteyttä ja se kaveruus ja ystävyys ja yhteys on säilynyt kaikkien kriisien ja kaikkien keskellä. Sitten on niitä, jotka on sellaisia puolineutraaleita ja sitten on niitä, jotka varmasti vaihtaa kadun puolta, kun tulee vastaan. Mutta toisaalta tämä on hyvä, että tässä hyvät erottuu akanoista, että ystävän laulun sanoen, niin kuka viereesi jää, kun on sinulla vaikeaa ja kun tarvitset auttajaa, silloin ystävät tunnetaan, menee muut menojaan. Niin kyllähän se näin on, että ne kriisit, ne vaikeudet, ne vasta sitten oikeasti osoittaa, että ketkä on ystäviä. Suholoiden jälkeen kokoomuksen kansanedustaja Sampsa Kataja. Sampsa Kataja. Hän oli yksi vaalituen saaja, mies, jolla oli kovin vaikeita. Suurin piirtein kuului siihen miesporukkaan, joka sanoi, että ei ole koskaan minua tavannutkaan. Hyvä, että Kyösti kakkostakaan oli tavannut, vaikka henkilökohtaisesti kävi kiittelemässä vielä Manalan Ostrobotnian baarissa minua ja Kyöstiä 2007. En anna kovin suurta arvoa tälle miehelle, vaikka hän onkin nyt poliittisesti kohtuullisen hyvissä asemissa siellä eduskunnassa, mutta tuskin nousee äkkiäkään ministeriksi ja kuitenkin kenttä pudotti hänet varapuheenjohtajan paikalta pois. Että nyt tulee muuten Rahime Zyskowicz, näkyy Ben taisi mennä ohi. No siinähän menevätkin Ben ja Rahime juuri. Silloin 2005 ja 2006 käytiin Benin kanssa paljonkin keskusteluita ja oltiin tekemissä todella paljon. Ja mulla on tallessa dokumentit, eli mulla on kaikki sähköpostiliikenne meidän kesken suurin piirtein tallessa. Mutta Ben on siitä hyvä kaveri, että hän ei ole vaihtanut katua eikä puolta, että edelleen
voidaan istua samassa pöydässä kämpissä tai Strindbergillä ja vaihtaa ajatuksia, että taitava peluri, erittäin taitava peluri ja hänellä on hyvä pelisilmä. Että joo, nyt tulee erikoinen kaveri Kimmo Tiilikainen, entinen vihreä, sittemmin keskustalainen ja nykyinen keskustan eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Yksi pahin meidän mustamaalaaja ja kampittaja ja Korhosen kaataja ja kampittaja. Mahdollisimman epäluotettava mies ja käsittämätöntä, että tämmöinen mies johtaa tänä päivänä keskustan eduskuntaryhmää. Rimaa hipoi hän selvisi eräästä talousrikostutkinnasta itse ulos, nipin napi juuri ja juuri. Ja hän oli ensimmäinen yksi niin kuin aktiivisin kivienheittäjä tässä KMS-kuviossa ja kriitikko. Ja varmasti juuri senkin tähden, että häntä ei aikana otettu siihen KMS:n tukilistalle hänen omasta halustaan huolimatta. Nyt tulee Ilkka Kanerva sisään ja Elina Kiikko siinä erittäin tyylikkäänä. Elina Kiikko on aikaisempina vuosina pukeutunut yleensä hyvin voimakkaisiin Kerran istumme kämpissä joulun aikaan näihin aikoihin. Vähän itsenäisyyspäivän jälkeen Iken kanssa oltiin syömässä ja sitten me päätettiin huumorimielellä, kun molemmat ollaan sellaisia huumorityyppejä. Nyt tulee Marko Ahtisaari muuten sisään ja Lisa Sounio, eli hänen vaimonsa. Häntä pidetään tämmöisenä brändin rakentajana, mutta minä en kyllä pidä. Niin, Kanervasta piti se sanoa vaan, että joulun alla oltiin ja huumori oli aika hyvä ja päätimme laittaa lauluksi ja me laulettiin sitten siellä kämpin baarissa. Iken kanssa otettiin vähän drinkkiä ja laulettiin ja ulkomaalaiset ihmiset oli kysynyt multa kertoi henkilökunta jälkikäteen, että onko tuo mies Suomen ulkoministeri, joka tuolla laulaa ton toisen kaverin kanssa. Ja jos on, niin miten hänellä ei ole turvamiehiä ympärillä, että pitääkö se paikkansa. Ne kertoo, että joo, kyllä se on Suomen ulkoministeri. Tulee Mika Lintilä sisään, keskustan kansanedustaja, joka oli myöskin meidän tukilistalla. Mukava kaveri Toholammilta Keski-Pohjanmaalta, Aaro Lintilä, hänen isänsä oli kansanedustaja myöskin, jonka kuuluisa lause oli, että kukaan ei ole niin epäluotettava kuin suomalainen äänestäjä, kun hän putosi eduskunnasta, niin hän lausui. Niinhän se on, mutta ne äänet on hankittava ja ansaittava. Mika pelasi 2 korteilla vaalirahakohussa ja oli Mari Kiviniemen ja tämän liberaalilinjan leirissä ja oli kaatamassa sekä Korhosta että Vanhasta ja oli siellä hyvinkin siinä klikissä mukana, joka veti maton alta sitten silloiselta puoluejohdolta. Kuitenkin hyvin oli kuvioissa perillä ja oli sekä meidän listoilla että sitten tässä toisessa vaaliklikissä, jossa oli Juha Kajon johdolla kasattu, jossa oli nämä Ahti Vilppulan ja Ruukki-grupin ja Helsingin Mekaanikon talon ja Salmenvuoden Ari-rahat, niin tässä Paula Lehtomäki kättelee, joka sai myös meiltä vaalirahaa. Aika ison summan, muistaakseni 15 tonnia. Markku Kauppinen lobbas vanhana Kepun taustavaikuttajana. Markku lobbas Paulan silloin politiikkaan sisään, niin Markku suositteli meitä ottamaan Paulan listoille ja näin Paula tulikin listoille, mutta Paula oli kanssa tässä liberaalileirissä ja nimenomaan tässä vastavalkeiden sytytysporukassa oli vahvasti mukana juuri ja nyt tuli Jyri Häkämies, oli juuri siinä kättelemässä, mutta vilahtiko ohi, kun tulee jo sitten taas seuraavat. Jyri Häkämiehen tilalle eduskuntaan, kun Jyri Häkämiehestä tuli Urpalainen. Tässä siis Urpalainen itse asiassa tarkoitti kyllä. Häkämiehen kanssa käytiin läpi nimenomaan nämä listat, eli Häkämies on sanonut, että mitään listoja ei koskaan käyty läpi, mutta kyllä me käytiin sekä hänen että keskustan Timo Kallin kanssa ja tiettyjen muiden tahojen kanssa, niin kyllähän me käytiin ihan vaalipiireittäin. Istuvat edustajat, tulevat edustajat, nousevat edustajat, mahdolliset tulevat kyvyt ja ne, jotka tukee tavallaan eivät tule läpi, mutta tukevat niitä, jotka pääsee läpi, niin käytiin läpi aika tarkkaankin näitä nimiä vaalipiireittäin. Ja eihän me olisi kyetty millään, Ylisaunamäki vaikka hyvin tunteekin politiikkaa, niin olisi kyetty millään tämmöisiä listoja, näin hyviä listoja aikaansaamaan, että jos miettii sitä, niin ne, kenelle rahaa suunnattiin, niin se onnistumisastehan oli aika korkea, että se oli muistaakseni noin 80%, niistä meni läpi, joille annettiin varoja, ja nekin 20%, jotka ei mennyt, niin ne oli lähinnä tämmöisiä, jotka oli juuri tarkoitettu, että tuetaan heidän avulla niitä, jotka ovat nousemassa sisään tai jotka tulevat sisään.
Timo Kalli, keskustan kansanedustaja. Kummallakin on ollut hyvin huono muisti niin Jyri Häkämiehellä kuin Kallilla. Muisti on ollut niin huono, että ovat muistaneet kyllä, että tavattu on useitakin kertoja, mutta eivät ole muistaneet mitä on puhuttu. Toki niitä miehiä on aina ollut mukava tavata, mukavia miehiä kumpikin, mutta ei me nyt huvikseen olla Ylisarmäen kanssa käyty heitä tapaamassa, vaan kyllä me ollaan käyty tapaamassa heitä nimenomaan sen tähden, että me ollaan saatu sitä oikeaa palautetta. Kuka sen paremmin tietäisi, kun eduskuntaryhmän puheenjohtajat tietävät, mitä siellä puolueessa tapahtuu, ketkä on sellaisia nimiä henkilöitä, joihin kannattaa panostaa. No, sieltä tulee Jörn Donner, vaimonsa Kera. Jörnin tapasin ihan muutama viikko ennen kuin tuli sisään ja käytiin vielä sähköpostin vaihtoon ja hän lupasi tulla mua katsomaan, jos mä joudun sisään. Mä sanoin hänelle tuo kakku ja tuo viilasen mukana sitten, niin hän lupasi tulla mua katsomaan. Pekka Haavisto miehensä tai puolisonsa kanssa Antonin kanssa astelivat sisään tyylikkäästi. On se jotenkin vaikea, vaan täytyy sanoa vieläkin niin kuin katsoa näitä, kun mulla ei sinänsä ole mitään homoja ja lesboja vastaan, mutta jotenkin se vaan on aina yhtä vaikeaa katsoa näitä, mutta jotenkin toi on sen verran sympaattisen kaveri toi Haavisto, kuin myöskin tämä Tanssii tähtien kisoissa ollut hänen puolisonsa, että ne ei tunnu enää niin pahalta kuin tuntuu välillä, kun Halosen aikana erityisesti näitä homoja ja lesboja oli aika paljon taas seksuaalivähemmistöjen edustajia. Ja Matti Vanhanenhan on miellyttävä tyyppi. Hänen kanssakin mulla on yhteys säilynyt sillä tavalla, että olen hänen kanssa ollut näiden kaikkien vaalirahakohujen jälkeenkin niin yhteydessä ja sekä soittanut että sähköposteja vaihdettu, että ajatuksia vaihdettu. Ja Matti on sillä tavalla reilu kaveri, että meillä säilyi siis koko ajan kulissien takainen yhteys tämän vaalirahakohun ja kriisin aikanakin, että meillä ei missään vaiheessa keskusteluyhteys katkenut. Ja tottahan se on, että kyllä Mattikin niin kuin monessa kohtaa vaikeassa paikassa niin luisteli. Sitä en sano, että Matti olisi valehdellut missään kohtaa, mutta joko jätti vastaamatta asioihin tai tyylikkäästi sivuutti tai väisti, että hän on hyvin taitava siinä mielessä, että hän osaa kyllä pelata ja tämä peli on niin kuin hänellä. Nyt tulee muuten Taksella. Nehän on nämä ruotsinkieliset säätiöt, ne on laittaneet sääntöihinsä sen, että ne voi tukea vaalirahoitusta, niin ne ovat tukeneet vaalirahoitusta ja tukevat vaalirahoitusta ja tulevat aina tukemaan vaalirahoitusta, tosin vaan RKP:nä. Mutta ne ovat paljon taitavammin toimineet kuin nämä muut puolueet siinä, että niillä on kanavoitu sinne valtavat omaisuudet ja rahat, joita voidaan käyttää aatteelliseen puoluerahoitustoimintaan ja aatteelliseen työhön. Ja Taksel taitaa istua 5-6 hallituksen puheenjohtajana, sen lisäksi sitten 5 kautta Stockmannin hallituksen puheenjohtajana ja kanavoi suomenruotsalaista rahaa ja valtaa ja siellä on Aktiaa ja siellä on montaa muuta. Että kyllähän tämä hienosti, suomenruotsalaiset on hienosti verkostoituneet ja pitävät yhdessä yhtä, toisin kuin suomalaiset. Ja toki nyt suomenruotsalaisiakin on kovasti kritisoitu ja näitä asioita on niin kuin yritetty perata, mutta ei esimerkiksi vaalirahakohun yhteydessä millään tavalla näitä ruotsalaisia säätiöitä kuitenkaan nostettu tikun nokkaan. Hetkeksi nostettiin, mutta ei sitten kun ne huomasi, että näähän on nämä säätiöt laittaneet aikanaan sääntöihinsäkin nämä asiat, niin keskustelu taas loppua sitten siihen. Eero Heinäluomaa ja Matti Ahdetta molempia rahoitettiin ja Heinäluomaa en ole tavannut pitkään aikaan, mutta vaalirahakohu jo alettua tavattiin muutamakin kerta jossain eri tilaisuuksissa ja kyllä hänellä oli selkärankaa käydä morjestamassa ja juttelemassa ja taisi olla viimeinen kerta, kun tavattiin pari joulua sitten Bellevue-ravintolassa silloin. Hän on myös taitava, hän on niin kuin Ben Zyskowicz, hän on oman puolueensa se peluri. Voisiko sanoa näin päin, että positiivisessa mielessä niin kuin nämä osaavat tämmöiset temput, taitavat manööverit ja erilaiset järjestelyt ja poliittiset operaatiot, niin Zyskowicz, Kari ja Jyri Häkämies kuin myöskin Eero Heinäluoma niin osaavat sen, että surullista, että jätti puheenjohtajan paikan. Hän olisi ollut taitava, hyvä puheenjohtaja, mutta oli tavallaan niin suoraselkäinen, että kun puolue ei menestynyt vaaleissa ja porvarihallitus silloin syntyi, niin hän hyppäsi pelistä sivuun. Ja oli aika katkera myöskin meille, että
Hän oli yksi, joka vahvemmin hyökkäsi sitten tätä KMS:ää ja meidän porukkaa vastaan, mutta ei kuitenkaan henkilötasolla. Kuitenkin te rahoititte häntä 10 000. 10 000 rahoitettiin häntä ja Ahteen Mattia molempia. Ja se oli sikäli erikoista, että Matti alusta lähtien sanoi, että näin on tapahtunut, näin on tehty ja Eero Heinäluoma kiisti suurin piirtein loppuun saakka. Se rahahan ohjattiin ei Eerolle suoraan, vaan se kierrätettiin SDP:n, siis puolueen kautta, mutta käytännössä siis hänen vaalityöhönsä. Ja kovin oli vaikea Eerosta tunnustaa, että hän oli saanut ja vastaanottanut liikemiehiltä rahaa, että kun kohu syntyi, niin no se oli kipeä paikka, koska haluttiin käyttää KMS ja lyömävälineenä ja politiikan tekovälineenä, ja ymmärrän sen, että poliitikkojen tehtävä on aina katsoa sitä omaa intressiä ja omaa etua, mutta tietynlainen suoraselkäisyys siinä kohtaa kyllä puuttu, mutta ei huono mies, mutta ei koskaan Paavo Lipposen mittoihin kasvava mies. Tästä vaalirahoituksesta sen verran vielä, että siis rahahan kelpasi näille poliitikoille. Kukaan ei kieltäytynyt ottamasta vastaan, ei ensimmäinenkään, päinvastoin. Kysyjiä oli paljon enemmän kuin oli rahaa tarjolla, että toinen saman verran varmaan olisi, toinen 450 000 olisi varmaan mennyt. Sauli Niinistö, istuva presidentti, ja Mark ajatellaan, että milloin he ovat kaikki itsestävän juhlissa, niin täytyy mennä tosiaan vuoteen 3. Kiitos taivaan Isä siitä, että mä saan olla sun kasvojen edessä täällä Jokelan vankilan kirkossa. Kiitos Isä siitä, että mä saan kantaa sun kasvojen eteen mun rakkaat ihmiseni Aija ja Anniinan. Ja kiitos, että siunaat mun vanhempiani ja sisaruksiani ja heidän perheitään. Ja kiitos, että siunaat kaikkia näitä ystäviä ja tuttavia. Myös siunaa näitä kaikkia henkilöitä, jotka on mukana tässä meidän oikeudenkäynnissä. Kaikkia vastaajia siunaa oikeuden jäseniä, anna heille viisautta ja myös syyttäjille ja pesänhoitajille ja kaikille asianosaisille anna viisautta tässä jutussa niin, että Isä, sun hyvä tahto tapahtuu. Mä rukoilen, että ei tapahdu minun tahto, vaan sun hyvä tahtos tässä koko oikeudenkäynnin lopputuloksessa. Tätä mä pyydän Jeesuksen nimessä tässä hetkessä. Ja kiitos, että koko mun elämäni on sun käsissä, Herra. Se on ollut sun käsissä ja se on sun käsissä. Ja kiitos, että johdatat ja kiitos, että silläkin, että mä olen täällä, on joku tarkoitus. Että mä olen täällä ollut nyt yli 9 kuukautta ja saanut hiljentyä sun kasvojen eteen joka aamu ja joka päivä. Ja käydä elämäni ja asioita läpi, Herra, sun kanssa. Ja varmasti tällä kaikella on ollut tarkoituksessa tällä pysähtymisellä ja pakkolomamatkalla, niin kuin mä tätä kutsun. Isä, mä jätän kaikki asiat sun käsiin ja tiedän, että silloin kun ne on sun käsissä, ne on hyvissä käsissä. Ja kiitos, että taivaan Isä Jeesuksen nimessä ja veressä, Jeesuksen sovitustyön tähden, kuulet mun rukoukseni ja kiitos, että mä saan jättää itseni ja Aija ja Annina ja ystävät ja kaverit sun käsi ja sun siunauksen alle. Aamen.
Se on pakko sanoa, että totta kai täällä niin kuin ajatuksia on, monenlaisia ajatuksia pyörii päässä ja tässä miettii asioita. Ja eihän sitä voi väittää, että ei välillä ole ahdistaviakin hetkiä, että ei tämä ole pelkkää juhlaa, mutta kohta jo toinen juhannus vankilassa. Näin se vaan menee. Mä olin tietysti toiveikas, että olisi ollut jo tämä juhannus niin päin, että olisi päässyt ainakin tästä eteenpäin ja olisi päässyt tässä järjestelmässä eteenpäin, että tämä tutkintovankeus olisi takana, mutta Helsingin hovioikeus on nyt miettinyt meidän asiaa 2 kuukautta 24 päivää päivälleen tällä hetkellä ja päätös annetaan ennen kesälomia. Tarkoittaako se sitten ennen juhannusta vai kesäkuun loppua, sitä en tiedä, mutta joka tapauksessa tämmöiset on nyt tilanteet, että täällä odotetaan edelleen rajoitetulla oikeuksilla, vailla mahdollisuuksia päästä eteenpäin, vailla mahdollisuuksia päästä lomalle, vailla mahdollisuuksia moniin muihin asioihin, niin joutuu odottamaan tuomion lainvoimaisuutta tutkintavankina, vaikka mitään tutkintaa sinänsä hän ei olekaan. No, kaikki muut 100 vankia, jotka täällä on, niin on täsmälleen samalla tavalla täällä. Mä oon aina ollut vähän semmoinen huomisenkin eläjä, että mä oon mielelläni vähän miettinyt huomista ja tulevia asioita ja näin. Ja täällä se ei toimi niin päin, vaan täällä se oikea tapa pitää se pää kunnossa on nimenomaan elää tätä päivää, tätä hetkeä. Ja sitten kun painetaan päätyyny ja herätään seuraavana aamuna, niin kiitetään siitä päivästä taas mikä on edessä ja eletään taas se päivä. Että se on ollut varmaan se suurin pään koossa pitävä voima, että järki on pysynyt päässä ja mielenrauha ennen kaikkea on säilynyt. Että onhan tämä kova koettelemus perheenjäsenille, että mä oon onnellinen siitä, että mun tyttäreni ja ex-vaimoni ja sisarukseni ja lähisukulaiseni ja kymmenet eri ystävät ovat jaksaneet käydä täällä. Että mulla on ollut se etuoikeus, että joka viikonloppu, aina joka lauantai ja sunnuntai on täällä joku pistäytynyt. Ja jyvät on erottunut akanoista. Ne todelliset ystävät on jäänyt, joiden kanssa on yhteyttä pidetty ja näin päin pois. Ja ystäväni Kauko Juhantalo kirjoitti mulle hienon kirjeen, jossa hän kirjoitti, että jos vapaudesta pitää olla rajoitettu, niin sä olet nyt oikeaan aikaan vapaudesta rajoitettu, että parempaan aikaan ei voi olla vapaudesta rajoitettu kuin sä olet nyt. Että Suomi on täysin mykkä, kuollut maa, että pankit ei rahoita, yrittäjät ei tee investointeja ja kaikki asiat seisoo. Että tämä on niin kuin paras aika olla täällä. No, se on ollut mulle tietynlainen semmoinen lohdutus, että joo, näin se asia on. Helsingin hovioikeus kaatoi ryminällä kaikki Nova-liikemiesten ympärillä velloneet lahjussyytteet. Kohu-oikeudenkäynneissä grillatut poliitikot Ilkka Kanerva ja Ari Ruotsalainen sekä liikemiehet Arto Merisalo, Tapani Ylisaunamäki ja Toivo Sukari eivät hovioikeuden mielestä ole syyllistyneet minkäänlaisiin lahjusrikoksiin. Vaikka kaikki lahjussyytteet kaatuivatkin, konkurssituomiot pysyivät liki ennallaan. Arto Merisalon tuomio on nyt 4,5 vuotta ehdotonta vankeutta. Kun se lähtöluku oli niin korkea, niin kaikki juristit oli yhtä mieltä siitä, että se tulee joka tapauksessa niin kuin hovioikeudessa putoamaan. Jos se tuomio olisi ollut tämä 4,5 vuotta siis käräjäoikeudessa, niin mähän en olisi missään tapauksessa valittanut, vaan mä olisin ottanut sen suoraan alas. Tavallaan nyt sitten mä oon ajatellut niin päin, että kaikella on aikansa ja tälläkin vaiheella ollut tarkoituksensa, että on pitänyt tämä matka tehdä nyt aika pitkän kaavan mukaan. Jokainen vanki, jonka tuomio on yli 6 kuukautta, siis se istuttava tuomio, niin lähtökohtaisesti joutuu tänne arviointiin. Täällä Etelä-Suomen alueella se tapahtuu täällä Helsingin kuuluisessa vankilassa Sörkassa. Ja täällä Sörkassa sitten tehdään tämmöinen rangaistusajan suunnitelma, eli sitä kutsutaan vankeinhoidollisesti nimellä ransu.
Ja tämä rangaistusajan suunnitelma oli ransu, käsittää nyt sitten niin kuin siinä käsitellään mun elämäni, asiani, tapahtumani, tekoni ja sitten tulevaisuuden suunnitelmat ja aina sinne vapautumiseen asti tehdään tämä suunnittelu ja sitten samalla tehdään jokaiselle vangille ilmeisesti tämmöinen jonkinlainen turvallisuus ja vaarallisuus ja turvallisuus tai turvallisuus ja vaarallisuusarviointi, eli käydään läpi tavallaan sitten vangin tämänkin tyyppinen historia ja tausta. Onko tämä niin kuin banditosvankila vai? Täsmälleen. Täällä on nimenomaan banditoksen miehet. Onko sinulta tultu vaatimaan suojelurahaa? Ei tässä vankilassa ja banditoksen miehiä oli Jokelassakin ja mulla oli heidän kanssa ihan hyvä keskusteluyhteys niin kuin kaikkien kanssa siellä, että mulla ei ole siellä ollut kyseisen järjestön kanssa koskaan mitään ongelmia. Ne on ollut aika jämeriä ukkoja, että niiden kanssa oli hyvä olla samassa vankilassa. Aina julkisuuden henkilöllä on tämmöisessä järjestelmässä omat riskinsä ja ongelmansa kulkea tämän järjestelmän läpi. Mulla oli erittäin hyvä yhteys kaikkien kanssa tuolla Jokelassa ja käsi sydämellähän mä nyt vaan toivon tässä istuessani, että se ei tapahtuisi täälläkään, että tulisi mitään ongelmia. Että vanha ystäväni Peter Frykmanhan sai täällä kokea aika kovan pudotuksen elämässään, että hänelle tuli täällä tässä vankilassa nimenomaan suuria ongelmia ja häneltä pyydettiin varmaan, silloin hänen aikaisemman pidemmän tuomionsa aikana, niin kun hän istui tässä talossa, niin pyydettiin varmaan sitten tiettyjä maksuja ja näin päin pois ja jotkut tahot pyysi ja kun hän ei niitä halunnut maksaa, niin hän sai sitten kokea se niinpä, että toisesta korvasta meni kuulo ja hänet useamman kerran täällä piestiin ja pahoinpideltiin ja tietysti mä toivon, että en saisi samaa kohtaloa täällä, että kyllähän tämä aina laittaa mietityttämään tämmöisessä talossa niin kuin nämä turvallisuuskysymykset erityisesti, että kuinka ne toimii ja miten ne menee, mutta toistaiseksi kaikki on täytynyt koputtaa puuta, että toistaiseksi kaikki on mennyt hyvin tällä Sörkassa. Vielä 2 viikkoa sitten olin Sörkän vankilassa syömässä aamupuuroa 10 neliön selissä. Iltapäivällä olin tässä miljöössä. Kontrasti, muutos puolen vuorokauden aikana oli aika suuri, että vähän niin kuin olisi Jumalan valtakunta tullut maan päälle, että tämähän on suorastaan juhlaa. Söikö Sörkkä miestä? Kyllä se söi miestä, että se oli ylivoimaisesti kovin kokemus tässä koko prosessissa, että ei ole ollut niin rankkaa kokemusta mitään vielä tähän mennessä tämän matkan aikana, kuin oli se, että 10 neliön selliin laitetaan keskikesällä 28-30 lämpötila oli siellä sellissä 4 miestä. Sä olet siellä 23 tuntia vuorokaudessa tunti ulkoilua ja kerran viikonlopussa 1 tunti tapaamisia ja muuten se poistuminen on se, että käyt käytävällä hakemassa tarjoulukärrystä ruuan, niin se on todella niin kuin lusimista, että ethän sä tiedä kaikkia henkilöitä, että kenen kanssa sä siellä sitten olet ja minkälaisia tyyppejä ne on, joiden kanssa sä siellä joudut olemaan. Ja minunkaan kohdalla nyt ei osunut ihan kevyemmän luokan kavereita kuitenkaan, että voi sanoa näin päin, että siinä porukassa, missä minä siellä olin, niin minä tunsin olevani aika kevyen sarjan rikollinen. Kaikki vuorovaikutustaidot, mitkä mä oon vuosikymmenten aikana hankkinut, niin kaikkia niitä on joutunut täällä vankilamaailmassa käyttämään henkilökunnan kanssa ja vankikollegoiden, vankitovereiden, vankikavereiden kanssa, että on päivänselvä asia, että siellä koetellaan niin kuin erilaisia rajoja ja joutuu itse olemaan hyvin tarkka siitä, mitä tekee, mitä puhuu, mitä sanoo ja mihin kohtaan kommentoi tai on kommentoimatta. Että se on nimenomaan, siinä joutuu niin kuin oma kyky niin kuin lukee ihmisiä, niin joutuu ihan niin kuin maksimaaliselle koetukselle. Että jos siellä on niin kuin yhtä aikaa
murhasta istuva elinkautisvanki ja mittavasta huumausainerikoksesta pitkää tuomio istuva kaveri ja sitten moottoripyöräkerholainen ja sitten tämmöinen talousrikoksesta tuomittu ukko niin kuin minä, niin mitä minulle kävisi jokaisen näiden kolmen kanssa, että jos siellä tulee se nokkapokka ja kärjistyy tilanne, niin nenäähän mä olisin ottanut siellä jokaiselta niiltä ja huonommassa lykyssä olisi voinut käydä huonomminkin, että ennen kuin siellä lähtii nappuloita painaa, ennen kuin sinne henkilökunta tulee paikalle, niin siinä vaiheessa äijä makaa jo kylmänä lattialla, jos tilanne näin vaatii ja tilanne näin pääsee tapahtumaan, että sehän on ihan oikeasti, kun sä tollaisiin olosuhteisiin joudut ja ihmiset laitetaan niin kuin eräällä tavalla häkkiin niin kuin eläimet, niin eihän sitä koskaan tiedä, että miten ihmiset käyttäytyy. No, onneksi kaikki meni hyvin, että tässä ollaan ja sieltäkin ollaan hengissä selvitty läpi ja näin päin pois. Että täytyy olla nöyrästi kiitollinen. Olen ainakin yhtä varsin erikoista elämänkokemusta rikkaampi. Mulla oli mennyt liian hyvin nähtävästi joidenkin mielestä tuo Jokelan kausi ja mä olin liian hyvin siellä Jokelassa nähtävästi pärjännyt ja tullut toimeen liian hyvin siellä henkilökunnan ja ilmeisesti myöskin muiden vankien kanssa ja tämä oli ärsyttänyt nähtävästi sitten joitakin virkamiehiä jossakin portaassa ja mulla haluttiin laittaa kovennettua ja jotenkin jäi vielä jälkikäteen sellainen tunne, että olisi haluttu laittaa, jos olisi ollut mahdollista, niin vieläkin enemmän kovennettua. No ei olisi varmaan pantu pahaksi, että olisi tapahtunut joku konflikti tai joku sellainen syy, minkä perusteella mä olisin jäänyt suljettuun taloon koko tämän lopputuomion. Sitähän oli silloin noin 11 kuukautta, kun mä lähdin sinne ja nyt sitä on 9,5 vajaa 10 kuukautta nyt jäljellä tätä tehdessä, niin niillä oli varmaan sellainen ajatus, että Merisalo voisi istua ihan hyvin kivitalossa koko tämän tuomion, että voitaisiin vähän kyykyttää sitä ja laittaa simputtaa ja laittaa äijää ruotuun, että joillakulla oli tämmöinen selvä tahtotila ja sehän hyvin kävi sillä tavalla, että kun laitetaan tuommoiseen 4 hengen selliin äijät, niin siellä kun syntyy joku konflikti ja kahakka, niin mulla on ihan puhtaat rekisterit ollut, mä oon moitteettomasti suorittanut tämän palveluksen, niin sitten olisi tullut merkinnät rekisteriin. Mun touhuja kontrolloidaan täällä niin päin, että tää panta on semmonen, joka on tavallaan niitattu, tätä ei voi ottaa pois ja sen lisäksi mulla on sitten mulla on täällä erikseen vielä tällainen aparaatti taskussa, eli mulla on tämmönen valvontakännykkä. Tää on, jos mä poistun tältä alueelta, tää alkaa huutamaan, varoittamaan ja mun pitää se kuitata. Ja jos mä olen ylipäätään lomallakin jossakin, missä mä en saisi olla, niin tää alkaa ja kuittaamaan. Ja ne näkee tuolla valvonnassa varmaan 1-2 metrin tarkkuudella, missä mä olen kulloinkin ja sijainnin ja osoitteen ja paikat ja näin päin pois. Eli seuraava vaihe on nyt se, nyt mä olen täällä ollut noin 2 viikkoa ja olen valmistellut siviilityölupahakemustani ja jätän sen tällä viikolla tämän laitoksen johdolle ja toivon mukaan voivat se mahdollisimman nopealla aikataululla käsitellä niin, että mä pääsisin syyskuun aikana aloittamaan siviilityöt ja sitten siviilityöjakso kestää tuonne joulukuun loppupuolelle asti ja täältä on semmoinen lähtökohta esitetty laitoksen johdon, tämän vankilan johdon toimesta, että mä pääsisin 6 kuukautta ennen sitten koevapauteen. Ja koevapaus tarkoittaa sitä sitten, että on valvontapuhelimen perässä sen 5,5 vuotta ja tietynlaisen liikkumisrajoitteiden ja kontrollien alaisena. Siviilityön osaltahan on kysymys niin päin, että siviilityö on normaalia työtä, että sä käyt vaan yöt nukkumassa täällä avovankilassa. Autolla ajaminen on eräänlainen tänne yksilövapauden suurimpia symboleita. Miltä nyt tuntuu, kun pienen tauon jälkeen jälleen olet ratissa? Onhan se 1,5 vuoden jälkeen. Tietysti se on niin päin, että kun on oppinut ajan polkupyörällä, on oppinut luistelemaan ja on oppinut hiihtämään tai uimaan, niin samalla tavalla on oppinut ajan autolla. Ja mä olen ajanut autolla karvan verran yli 4 miljoonaa kilometriä Suomen maanteitä, että tämä autolla ajo on mulle ollut sekä aina tämmöistä puolittain terapiaa, että se on ollut myöskin, voi sanoa näin päin, että se on ollut työtä. Kyllähän tämä tuntuu hyvältä, että tämä on tavallaan kuin olisi palannut uudelleen elämään.
jotenkin tuntuu, että semmoinen yleinen ilmapiiri on aika väsynyt ja tuntuu vähän pahalta siinä mielessä, että kun itsellä jotenkin on semmoinen drive, että elämä, että jes, että täältä tullaan vielä kerran ehkä, että nyt täytyy niin kuin alkaa kääriä hiat ja alkaa tekemään töitä. Hallitus, joka on niin kuin laidasta laitaa ja jonka vahtimiseen pääministerillä varmaan menee iso osa aikaansa, että saa pidettyä se hallituksen kasassa jollakin lailla, niin voi sanoa, että tämmöinen poliittinen konsensus, niin se on kadonnut. Ja tuntuu siltä, että se on tommoinen riitelevä kakaralauma parhaillaan tämä nykyinen hallitus. Jos semmoinen hallitus johtaa kriisiaikana, vaikeana aikana Suomeen, niin se on kaukana siitä jämerästä hallituksesta, kun oli porvarihallitus, jossa oli SKH pääministerinä ja täällä Lahdessa asuva Iiro Viinanen valtiovarainministerinä. No pitäisikö sun vaalirahoittaa meille parempi eduskunta ja hallitus sitten? Se täytyy sanoa näin päin, että jonkun pitäisi vaalirahoittaa meille parempi hallitus ja parempi eduskunta. No mitä itse teet nyt? Hyvä ystäväni Juha Kärkkäinen ojensi kätensä ja tarjosi mahdollisuutta. Hänellä on tämmöinen tavaratalo J. Kärkkäinen Oy. Ja mä olen vähän tällainen markkinoinnin ja myynnin sekatyömies täällä Kärkkäisen firmassa. Ei tämä mikään aivan pieni tavaratalo kuitenkaan. Mä olen sanonut aina, että Lahti ei tarvitse Stockmannia, kun meillä on täällä Kärkkäinen, että onhan tää yksi Suomen suurimpia. Yksi tämmöinen tavaratalo myy noin 50 miljoonaa euroa. Kaikki tavara löytyy periaatteessa pienempi ja isompi rakennustarvikkeista, aseista. Kaikki purkit ja purnukat periaatteessa kaiken saat täältä yhdestä paikasta. Pitkästä aikaa, 1,5 vuotta ja nyt ollaan nettiyhteyksissä ja kyllähän tämä aika oudolta tuntuu. Tieto on jälleen käsillä ja voi olla niin kuin tiedonvirrassa mukana lähettäjänä, saajana ja lukijana, että onhan tämä aika suuri etuoikeus taas, että kerroitte, että sinua on pyydetty mukaan politiikkaan. Aiotko siis vaalirahoittajasta vaalirahoitetuksi? Pohjalaiset ystävät otti yhteyttä sieltä. Eräs tunnettu sikäläinen liikemies tässä muutama viikko sitten soitti ja vähän niin kuin pohjalaiseen tapaan sanoo, että kuule Arto, että me ollaan täällä lakeudella mietitty, että sun pitäisi lähteä ehdokkaaksi ja me olemme täällä sitä mieltä, että sinä meet läpi ja me lähdemme julkisesti sua rahoittamaan, että kyllä sun tarvitsisi lähteä nyt. Mutta se on toinen kysymys, että huoliiko minua kukaan puoluelistoille, että sekin on iso kysymys, että en sano silti tässäkään vaiheessa millekään asialle ei pidä sanoa ei koskaan, mutta mihin lähdetkin, sulla pitäisi olla se tunne, intuitio ja se sisäinen tunteen palo lähtee tekemään sitä. Isä ja äiti on 81-vuotiaat, niin totta kai se on heille ollut erittäin rankka ja kova paikka. Tänä aikana äiti sai ensimmäisen kerran elämässään sydäninfarktiin ja tehtiin myöskin toinen iso operaatio sairaalassa ja jännitin, että näenkö vanhempiani elossa ja näkevätkö he minua enää. Nyt on ollut hienoa, että ollaan saatu, mä olen lomilla käynyt heitä tapaamassa ja on istuttu päiviä. Aamusta iltaan juteltu ja muisteltu menneitä ja mietitty tätä elämää ja vähän tuleviakin asioita ja näin päin pois. No niin, se olisi lähdön päivä. No niin, se on sitten ja tässä on sitten nämä viimeiset paperit, mitä on ja muut ohjeistuksethan sulle on annettu Kyllä. Koevapautta varten ja sitten mikä tässä viimeinen toimenpide on, niin täytyisi mennä ottaa tämä panta pois. No niin, ruununkilot niin kuin sanotaan, niin lähtee pois. Kiitoksia kovasti. Siirtyvät tuonne vastaanoton puolelle. Siirrytäänpä sinne sitten. No niin, sitten otetaan. Kyllä se nyt on tiukassa. No. Kiitos. Tuntuu oudolta. Se on ollut kuitenkin siinä monta kuukautta, niin tuntuu oudolta.
täältä muistat velvoitteet, mitä on sitten, niin homma pelaa. Kyllä. Valvontalaite on mukana. Se on tässä. Ja latauslaite siihen on mukana. Ja no niin, sitten saan tää hetki ja koeta pysyä pois talosta ja täytyy toivottaa puolittain hyvästiksi. näin se on, kiitoksia kovasti. Ja täällä on ollut, ei koskaan voi sanoa, että vankilassa on mukava olla, mutta olosuhteet huomioon ottaen tämä on ollut paikka, jossa on ollut hyvä lainausmerkeissä opetella tähän normaalielämän alkuun, että kiitoksia toivotuksesta ja minä lupaan pyrkiä pois pysymään täältä. Olin ajatellut, että en tulisi tällaiselle reissulle, mutta tänne jouduin ja toivottavasti en joudu enää toista. Kiitoksia. Kiitos, se on hyvä tavoite. Vähän semmoinen sanomaton sopimus on, että kaikista asioista ei puhuta. Tavallaan on niin kuin ajateltu niin päin, että ne jää tämän talon sisään. Mä oon siinä mielessä onnellinen, että mä lähden nyt tässä terveenä miehenä ulos ja ainakin eilestä päätellen täällä oli vielä iso, koko tupa oli suurin piirtein, lähes koko tupa taisi olla juhlimassa, että äijä lähtee. Ehkä ne juhli sitä, että pääsevät minusta eroon, mutta voi olla, että osa oli ihan vilpittömässäkin mielessä, että kyllähän täällä semmoisia eräänlaisia kaveruussuhteita on tullut ja hyvin monenlaisia ihmisiä, monenlaista elämänmaailmassa. Täällä on kovia väkivaltarikosihmisiä, elinkautisvankeja, ja täällä on huumausainerikollisuudesta, täällä on talousrikollisuudesta, täällä on monenlaista eri rikosalueelta ihmisiä ja kaikki on niin kuin kiinnostavia tarinoita, koska mua kiinnostaa tarinat, niin mä oon paljon jutellut ihmisten kanssa. Näin se uskomatonta on, että vähän yli 20 kuukauden savotta on nyt takana ja jouluksi kotiin, että vanha joululaulu sanoin, paras joululahjamme, niin tietysti se paras joululahja on tuolla yläkerrassa, mutta tämä on kyllä paras joululahja täällä maan päällä, että pääsee täältä pois rakkaiden läheisten luo ja kyllä se liikuttaa mieltä. Siitä tunnet sä ystävän, kun on vierelläs vielä hän, turhat tuttavat luotas pois, hävinneet pian ois. Da-da-dee-da-da-da-da-da, da-da-dee-da-da-da-da-da, da-da-dee-da-da-dee-da-da, da-da-dee-da-da, dee-da-da-da-da-dee-da-da. Da da dee da da dee da da, da da dee da da dee da da, dee da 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 dee, da da dee da da dee da da, da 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 dee da da, da da dee da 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 da, dee da da. Ei ole muuttunut huonoksi. Hyvä. Se on yhtä hyvää kuin aina. Hyvä. Nyt laitetaan kuvausporukalle 3 kappaletta sellaisia. Selvä.